ihmeellisten olentojen jumalten valtaansa kuolevaisten keskuudessa elivät isä ja tämä 8 lasta. Lapsista 7 ensimmäistä olivat poikia, mutta viimeinen oli kaunis kultahiuksinen tyttö. Eräänä aamuna isä keräsi poikansa ympärilleen ja varoitti heitä. Kun minä olen metsällä, vastuu talosta on teidän. Mitä ikinä teettekin, älkää mekö kellariin, sillä sen minä kiellän. Uteliaisuuden kalvamat veljet vapauttivat kellarista pahan velhon, pimeän olennon maailman alkuhistoriasta, nimeltään Kostsei kuolematon. Kostsei vannoi kostoa vangitsijoilleen ja katosi savupilveen, kenen mukanaan kauniin sisarän. Veljet päättivät hakea siskonsa takaisin, ja niin he lähtivät matkaan aikomuksenaan telitä Kostsein sielu ikuisiksi ajoiksi. Veljet saapuivat Bujan saarelle, kaivoivat arkun suuren puun alta ja avasivat sen lukon mehiläiskanssa tehtyä avaimella. Arkusta hyppäsi jänis, jonka veljesten kuiran reki kappaleiksi. Jäniksen sisältä pyrähti lentoon sorsa, jonka nuorin veli ampui alas haukaan suista tehdyn lyösoimaan. Sorsan sisältä löytyi kultainen muna, jonka salaperäinen matkamies aukaisi soittamalla säveltä puisella pillillään. Eikä hetkeäkään liian aikaisemmin, sillä Kostsei oli saavuttanut veljekset, ja hänen silmistään leimosivat tuli ja salamat. Hänen henkensä oli kylmä kuin talvi, ja kasvonsa kovat kuin kallio. Nuoren veljistä nosti munan sisältä kultaisen neulan käteensä, mutta kaikista yrityksistä huolimatta se ei murtunut. Vanhemmat veljet yrittivät seistä nuorimmaisen veljen ja pahan velhon välillä, mutta yksi toisensa jälkeen heidät viskattiin syrjään. Äkkiä käärme puhui nuorimmaiselle veljen ja roikon sijasta. Kostsein neula on tuhoutumaton, sillä Kostsei on todellakin kuolematon. Ujota minut neulan silmästä läpi, niin alistatte Kostsein voimat omaan käyttöönne. Ja niin nuori veljistä ujotti käärmeen neulan silmästä, ja Kostsei kaatui kauhuisasti kirkuen maahan. Paha velho ei ollut enää pelottava taikuinen herra, vaan harmaa ja tomuinen vanha mies. Ja neulaan puetettu käärme oli muuttunut kultaisiksi heidän hiuksiksi. 7 veljistä ja matkalainen palasivat Pajun saarelta mantereelle ja hakivat kultahiuksisen siskon Kostsein linnasta. Sana Kostsein kukistamisesta oli kiirinyt kauas, ja veljekset sekä salaperäinen matkamies tulivat tunnetuksi 8 sankarina. Vuosia kansat elivät onnellisena yltäkylläisyydessä, kunnes eräänä päivänä Riasatiin saapui mies, joka halusi valjastaa pimeyden voimat ja vapauttaa Kostsein sielun kulkemaan jälleen maan päälle.
Ухну. Уснувши аснасам. Itse ustestuit. Sovinnossa puhuttiin.